No niin, yleisö, nyt lämmintä, kuumaa kannustusta. Nyt uimarit tarvitsevat sitä. Lumisadekin on tauonnut, että näette tarkasti. Veteen. Paikoillenne. Hän lähti hieno startti. Tässä näette kuinka upeaa rintauintia radalla. 3 radalla 4. Oikeastaan kaikilla yksikästä hienoa voimakasta menoa. Siellä radalla 3 aivan omassa ylhäisessä yksinäisyydessään. Tero Makkari eli Joensuun Jääkarhut näytti